lietolainen Hakulan puu tarjoaa asiakkailleen lähes kaiken sen, mitä rakentamiseen tarvitaan. Hakulan puu sijaitsee alle 10 minuutin ajomatkan päässä Turun Orikedolta. Hakulan puusta löytyy puutavarat, rakennuslevyt, ovet ja ikkunat, rakennustarvikkeet, sisä- ja ulkomaalit sekä kiinnitystarvikkeet. Lisäksi liikkeestä saa laadukkaiden tuotteiden lisäksi asiantuntevaa apua ja neuvoja aina tarvittaessa. Tavoitteena on olla parasta palvelua tuottava rakennustarviketoimittaja. Hakulan puu haluaa palvella kokonaisvaltaisesti asiakkaitansa, tarjoten monipuolisten rakennusmateriaalien lisäksi sahauspalvelua, jolloin tarvittaessa puut ja levytuotteet sahataan ja katkotaan asiakkaan haluamiin mittoihin. Kuljetuspalvelun kautta asiakas saa tarvikkeet suoraan työmaalle joustavasti. Haluatko uuden kodin helposti ja vaivattomasti? Silloin oikea ratkaisu on Hakula Talot. Hakula Talot rakentaa viihtyisiä ja energiataloudellisia asuntoja vuosien kokemuksella. Puu, tarvike tai maali? hakulanpuu.fi